Ousinmen punaviiva! Come on! Minkä sä sait? Negeve maasto! Onks hyvä, anna mulle. You're kidding me. Anna mulle. Oh my god, tää näyttää niinku tais joku Wellborn. No ei oo, ku kenttäkokeilta. Se on oksennusta. Katotaas. Oh my god. Olisko arvo 3 senttiä? Katotaan arvo. Arvo on 7 senttiä. Aika hyvin jumala. Siis. Joo, siis lähettäkää mulle noita keissejä ja avaimia, jos te voitte tai haluatte, ja sitten voitte lähettää mulle turhia skinejä, mitä ette tarvii. Steam-nimi on NotNed, ja siellä on taas se trooppinen myrsky siellä, Bamsella.